Oi, miten soittaa meille laulua yhden. Nyt taisti ja voima kuinka pulssini lyö. Ei ole huomispäivä mielessäin. Kanssasi tahdon olla tässä nyt jo näin. Ja sinun luonaskin tämän hetken hurma onnea on. Leijua voi kuin pumpuissa tuokioon. Ja mitä siitä huominen kaiken vaikka veisi pois. Niin hyvä olla ainakin tän hetken mulla.